Ja tervetuloa sitten aurinkoiselle Teuvan torille. Pikkuisen on tummia pilviä, mutta en mä usko, että niistä vettä tulee. Tuosta traktorista saattaa vettä tulla. En tiedä mitä tarkoitusta, vaan takia se tuohon tuli. Jääntelökin joskin ei ole vielä auki. Mutta me ollaan kohta. Ja meillä on normaali ruoka sekana kasvilla tässä Teuvalla. Ei tässä sen kummempia muuta kuin jäädähän taas odottamahan niitä nälkäisiä. Hyvää päivän alkua tai jatkoa joka puolella.